Morjes! Nyt olisi taas pienen kotitreenin aika. Mä sain testattavaksi tämmösiä Powerblockin käsipainoja. Nämä vaikuttaa aika mielenkiintoisilta. Mä ajattelin näitä käyttää nyt hyödyksi. Eli tehdään ensin pikku lämmittelyt ja sen jälkeen semmonen Tabata-tyyppinen treeni. Eli 20 sekkaa aina duunia, 10 sekkaa lepoa ja kierroksia. Just niin monta kuin jaksaa. Näillä saa yleensä aika tehokkaasti tapata treenillä, niin semmoisen parikymmentä minsaakin, niin tosi hyvän hien pintaa. Lähdetään tekemään. Come on, you're cute. How you doing? You know me, you got original joint body. You want me mad? Come on, you're cute. How you doing? You know me, you got
Sanoa, että powerblockit kyllä toimii todella hyvin. Eikä mä ajattelin, kun ne on vähän tommosia erikoisen näköisiä, että mitenköhän niistä niiden kanssa treeniä tulee, mutta siis toimii ihan niin kuin normikäsipaino. Mutta noi on kyllä aika käteviä, koska noi munkin powerblockit, niin 2 kilosta 18 kiloon saa muunneltua käsipainon kokoa. Eli se on aika kätsä. Ja noin muuten lähtee kesällä sit mökille mun matkaa. Siellä niille on tarvetta. Ei ole nimittäin meillä mökillä noin isoja käsipainoja, ei taida olla kuin olisiko 10 suurimmat. Niin noin sit lähtee matkaan. Ja täydennän vielä sarjaa sitten parilla kolmella ehkä kahvakuulalla. Että ainakin 16 ja 20 mun täytyy hommata mökille, niin muutapa mä en juurikaan tarvii. Powerblockit matkaa ja kahvakuulat sinne ja tanko meillä siellä onkin jo, niin mullahan menee treenit siellä vallan mainiosti. Ja kotonakin on nyt muuten tosi hyvä treenata, että varmasti treenivideoita tulee lisää. Powerblockeja voi tsekata ja ostaa osoitteesta treenikamat.fi. Menkää kattoo. Morjes! Nyt olisi taas pienen kotitreenin aika. Mä sain testattavaksi tämmösiä powerblockin käsipainoja. Nämä vaikuttaa aika mielenkiintoisilta. Mä ajattelin näitä käyttää nyt hyödyksi. Eli tehdään ensin pikku lämmittelyt ja sen jälkeen semmonen tabata-tyyppinen treeni. Eli 20 sekkaa aina duunia, 10 sekkaa lepoa ja kierroksia just niin monta kuin jaksaa. Näillä saa yleensä aika tehokkaasti tapata treenillä niin semmoisen parikymmentä minsaakin, niin tosi hyvän hien pintaa. Lähdetään tekemään.